pohjoistuuminen. Joo. Niin tässä on Kaikkea istuu ihan hyvin. Joo. Sitten se ei jaksa hetkeäkään olla tuolla paikalla. Joo. Kyllä. Se on Horse Opening tänään. Joo, viime vuonna oli parempi. Missä? No ei jätä niin nyt, se on varmaan sitä. Jonkun pitäisi valita ne. Mitkä teepaidat otetaan? Vähän ripsatusta vettä. Joo, ja ihan niin kuin sopivaa, että tuulinen. Tän suuntaan Joo. Sanoitko sä moikka? Sanoitko sä moikka? Ei työssä. Älä vähän ujo. Oman itseni ja kaikkien koejäsenten puolesta oikein paljon tervetuloa. Tässä on ollut paljon touhuumista. Meidän ensimmäinen oikeastaan oma tämmönen projekti ja voin kyllä sanoa, että se tulee kyllä erittäin hyvän paikkaan tämmönen vastuu, koska tää niinku ihan projektinakin meitä hyvin paljon yhdistänyt ja se on mun mielestä ollut tosi mielekästä tekemistä. Meillä on käpyjen ritsaammuntaa tuolla kulmassa, krokettia hieman tässä puolella ja hetkinen, sitten on aarteen etsintää myös, semmonen, ei ollut vissiin fasiliteetista muuta. Ja sitten meillä on vielä onnenpyörä, löytyy tuolta ylhäältä nimellistä korvausta vastaan, mutta siellä on erittäin hyvät palkinnot, joten kannattaa mennä kilpailemaan ja jokainen arpa voittaa. Että siinä ei voi mennä myös. Just sopiva. Odotetaan, pistetään vielä toinen. Sinne. Noin! Sit pidät kovin kiinni. Oho. Ei nyt ei irti. Eri lasteet saa erilaisia tarroja, mutta nyt täytyy tästä valkata tämmöinen tarro. Mullakin on noita potteja. Nyt on tuolla toinen keppi, mutta ei mitä tää riittää varmaan meiltä. Pitäkää siitä vaan, saatte sanoitte lävitte mennä korttia läpi. Hyvä! Hienosti. Ei kovaa, ei tarvitse kovaa, kun ihan vähän riittää. Tuollakin on kortteja, jossa Mennään tonne. kovaa paikka tuolla. Toinen yrittää. No niin, Kaala, mennäänkö syömään tarra tuolta, vaikka nimettä on Niin on paljon isompi voimakkaasti. saada tämän erikoisen. Eiköhän me nyt voida joustaa. Talutetaan pitoteksti mulle ja sitten on Lauralle. Ole hyvä. Laura! On oikein näin. Kaivaa sinne Aikataulu uusiksi sen takia, että se perutti. Sitten tuli äsken Facebookissa viestiä. Kasi tuli se onnellinen. Mun mielestä on virrasti helpaa, pitääkö pistää lisää? Mitä? Pitääkö laittaa lisää helpaa vai onko hyvä? Eikö se siinä ihan? Okei. Tässä on itonen itse. Mä tiedän. Se oli hyvissä. Noin. Hyvä. Sitten kiinni. Mä haluaisin mikä niistä vai mitkä ne Kielitaito itse niinku ylläpidetty toisen kontakti. sen tyyppi. Ei tule hirveästi käytetty espanjaa, sitä kautta saisi käytettyä.
Se lähtee vähän minne sattuu. Se on väärinpäin. Tää on väärinpäin, ehkä selväpäin. Äsken se ainakin soikoo tuollain väärinpäin. Tuossa on tuo kumilenkki on tuossa. Koita ampua niin, että se on... Laittaa sen silti toistepäin sen nokkaus. Niin mä yritin. Ei se varmaan se kumilenkki mitä haittaa vaikka sinne. Ja tässä on ampuja. Pinki. Tämä tarra. Ei Osti kroketin käynyt nyt sit vai? Nyt on näitä 3. Meillä on pistahätä. Kyllä täällä saadaan vettä. Ei nokkitippu. Me ollaan nyt hankkinut tilanteen. Ei nokkitippu. Iso. Vähän On. ruokailu. Aika harmi. Vähän Okei. On. En oo vielä. Ei mennä vielä. Täällä on paljon. Hei. Sitten toinen lähtee. parempi mitä mä pelkästään. Mihin sä meet? Poika. Äiti. Ei on se siis. Mari voi olla kivaa. Onko se niin? On. Ei. Se on. Varmaan tuolla silloin. Sit saa valita joo. Lapsilla on tässä mukana. Mut sit Max oli vähän reilu koko ajan. Joo. Olen passi, jos Okei. Mikä se on? Eikö se vähän koski? Ota sit kiinni ja sit paina kaasua. Ota kiinni. Tämä on niin vaihtelevaa niin kuin mä olin. Ai. Hienosti kysytty, mitä nyt? Niin, just sitä. Toimiiko? Toimi tosi hyvin. Heppa. Voi. Se on elämyksellistä äänekkoa. Täällä on paljon lapsia. Hyvät Airiston nuorkauppakamarilaiset, seuralaiset, koejäsenet, senaattori ja kunniajäsen. Tämä vuosi on puolesvälissä ja on mennyt tosi hyvin tähän saakka. Meidän Itämeri-projekti oli hieno menestys ja me saatiin tuo liputusprojekti käyntiin ja sekin näyttää olevan tosi menestys. Mä haluaisin sanoa isot kiitokset koejäsenille tästä tapahtumasta. Tää on aivan loistava. Otetaan heille aplodit. Puheelle, eli haluaisin vielä kiittää osapuolia, ketkä ovat myös mahdollistaneet tämän päivän. Että siinä liikutellaan palloja ja juostaan, että pystyy niinku tämmöisessä ryhmässä tämmöisiä asioita toimittamaan, niin saunallekin tosiaan saa mennä. Yes. Elikkä Minä tiedän. tällainen tiimi oli tämän päivän takana. Tässä on tämä. Aplodit! Oi! Tähän voi tulla, mut sit tätä pitää varoa. Se on just näin. Toivottavasti ne olisi niin fiksu, että kun ne tajuu, että
Oot kaikilla juoksilla. Ja pallo pitää kuljettaa polvien välissä. Kato, hei, kato. Tää trampoliini kun oikein hyvä. Mitä sinua malet? Selma, tuu pois sieltä. Kyllä se varmaan siis meillä on Ekaa kertaa esitellään Elina Savolana. Aivan! No niin, ole hyvä. Ei saada nyt sitten kaikki muut. Ei mitään. Ihanaa, en ottaisi. Kato, kyllä, kädet on varastossa. pari päivää. Joo.